Haluaisin lukea teille tämmöisen lyhyen tarinan nuoresta naisesta nimeltä Arja, joka lähti matkalle. Kauan sitten pienessä kylässä asui nuori ja utelias nainen nimeltä Arja. Hän oli aina ollut kiinnostunut maailmasta ympärillään ja haaveli näkevänsä kaiken sen, mitä kylän rajojen ulkopuolella oli. Hänen unelmansa oli lähteä seikkailulle tutkimaan tuntematonta. Arjan uteliaisuus vei hänet joka päivä tutkimaan metsiä ja vuoria, etsien vastauksia kysymyksiin. Hän kyseli vanhoilta viisaammilta kyläläisiltä heidän kokemuksistaan ja jutteli matkustajien kanssa, jotka poikkesivat kylään. Arja oli valtavan kiinnostunut heidän tarinoista ja seikkailuistaan kaukaisilla mailla. Eränä päivänä kylään saapui kaukaisen maan kauppiaita. He kertovat tarinoita eksoottisista paikoista, joissa he olivat käyneet. Arja kuunteli heitä silmät loistaen ja mieli täynnä ihmetystä. Hän tiesi, että hänen täytyy tehdä jotain, jotta voisi elää unelmansa. Vahvistaen päätöksensä, Arja pakkasi muutamia tärkeitä tavaroita reppuun ja sanoi hyvästit vanhemmilleen ja ystävilleen. Vaikka jäähyväiset olivat haikeat, Arja tunsi sydämessään, että tämä matka oli hänen kohtalonsa. Arja lähti kylästään kohti tuntematonta. Hän vaelsi vuoristomaisemissa, asteli vehreissä metsissä ja kohtasi monia haasteita matkallaan. Hän oppi, että uteliaisuus oli voimakas ase, joka auttoi häntä ymmärtämään uusia kulttuureja ja löytämään yhteyden eri ihmisiin. Matkallaan Arja kohtasi myös muita unelmia tavoittelevia matkalaisia. He jaksoivat keskustella intohimoisesti omista unelmistaan ja siitä, mitä he aikoivat saavuttaa. Tämä yhteys antoi Arjalle ja unelmille lisää voimaa ja rohkeutta. Arjan matka vei hänet monille uskomattomille seikkailuille, mutta matkan varrella hän tajusi jotain tärkeää. Unelmat eivät ole vain päämäärä, vaan myös matka, joka muokkaa meitä ja avartaa näkökulmiamme. Hän oppi olemaan avoin uusille mahdollisuuksille ja omaksumaan jokaisen kokemuksen elämässään. Lopulta Arja päätti palata kyläänsä. Hänen sydämensä oli täynnä kiitollisuutta kaikista niistä kokemuksista, jotka hän oli saanut matkallaan. Hän tiesi nyt, että vaikka kylä oli hänen juurensa, uteliaisuus ja unelmat olivat hänen siipensä. Palattuaan kotiin, Arja kertoi kaikille kyläläisille tarinansa ja jakoi oppimaansa viisautta. Hän kannusti muita seuraamaan sydämensä ääntä ja unelmoimaan suurista asioista. Arja ei koskaan lakannut olemasta utelias ja jatkoi unelmiensa tavoittelua, luoden samalla ympärilleen inspiraatiota ja rohkeutta. Ja niin tarina uteliaisuudesta ja unelmista jatkui kylässä. Arja oli osoittanut, että kun uskalsimme kuunnella itseämme ja rohkeasti seurata unelmiamme, voimme kokea elämän rikkauden ja löytää merkityksen matkamme varrella.